Maxiradalla lähtövuorossa on numero 270, Australian kolmien Noa ja Sonja Paavola, Turun seudun agility-urheilijoista. Valmistautuvat 272, Nala ja Päivi, 273, Riimi ja Julia sekä 274, Hop ja Minna. Ja meniradalla Ville Koira-Kole ja Juha Lehtikangas aktiivista suorittavat rataa paraikaa. Siellä valmistautuu 150 Neijä. Taru, 155 Peksu ja Tiina ja 150.